Tämän syyskauden mielenkiintoisin ottelu on saatu päätökseen Hurrikaani Tigerit 3-2 kotijoukkueelle ja Tigeriltä vastaan 9 ottelun tappioputki saatiin nyt poikki. Aloitetaan Tigerien parhaana palkitusta Antti Ropposesta. Antti, teillä Varsinais-Suomen kierros tuotti nyt sitten 2 pistettä, kuten eilen Loimua vastaan 3-2 tappio, sama lukema tänään, mutta niin kuin tuohon Veikkaus-TVC jo sanoit, niin parempaan suuntaan te olette menossa. Kerro nyt alkuun hiukan teidän alkukaudesta, mitä Tigeri-leirissä on tehty? Joo, siis kyllä aika monia puhuu siitä, että niinku odotukset on vielä niinku korkealla, että mut kyllä mun mielestä, että ei ole täytetty niitä odotuksia, että mut kyllä mä ainakin uskon erittäin kovasti siihen, että toi niinku meidän joukkoja mennään niinku parempaa suuntaan koko ajan ja se niinku vaikuttaa lupaavalta, että vielä sitäkin, että kyllä me täältä tullaan vielä ja kovaa. Tänään te tulitte heti ensimmäisen erään, kaikesta näki, että se eilinen peli sisunnutti teitä. Teillä oli enemmän Tigerin raitoja Turkissa kuin ennen. Minkälainen fiilis, minkälainen game plan teillä oli tänään, kun te tulitte liikuntahalliin? Te tiesitte, kaveri on hävinnyt edes erääkään tällä kaudella. Joo, siis Tiger tunnetaan siitä, että siellä pelaa sellaista iloista lentopalloa, sellaista fiksua lentopalloa, että jostain niin kuin huonosta paikoista pelataan todella niin kuin järkevästi ja tälleen, että se ei niinkään sitä niin kuin tehty, että ja sitten me sovittiin, että pelataan nyt tänään iloista lentopalloa ja fiksusti, niin ja mielestäni onnistuttiin siinä ihan hyvin, että mutta ei siis täältä vielä tullaan. Oma peli, se ei todellakaan ollut huono päivä, 27 pistettä Hurrikaanin tasasta joukkuetta vastaan. Kerro vähän tuosta omasta pelaamisesta tänään. Joo, niin se oli tää niinku varmasti kauden paras matsi multa, että niinku vähän silleen ehkä tuli sellainen pikku ahdinan raivolla ja myöskin positiivisella mielellä, niin kyllä se näköjään sitten tuotti tulosta. Selvä, kiitoksia Antti Ropponen ja annetaan sitten kapula tosta Luke Smithille. Kiitos vielä kerran Antti Ropponen. Luke, first time in this season, the real game. How do you feel the 5 sets game? Real game, every game's a real game, Valtteri. But today was a big battle. I mean, we haven't won previous games, all of them, so easily. A lot of the sets were really close and challenging. Today we knew Tigger would come at us after we bounced back from yesterday's loss. So yeah, it was a bit of a shock in the first set to lose our first one, but it was inevitable. So happy we got that out of the way and then we rebuilt and finished strong in the end. So yeah, great team effort. How do you describe opponent Tigger today? How they played? They're definitely a different Tigre to last year. It's really hard to fill the shoes of last year's team. But yeah, I see the Tigre team this season as a team like we were last year, where we had good components, but didn't have that full connection, because that takes time. So I expect Tigre to be a very challenging nemesis for the remainder of the season as they come together. I think we have new players also, but we've seemed to gel really well and very quickly, and I think that's why we're playing some of our best volleyball this early in the season, and we can only improve from there. Thank you, Luke. Kiitos. Sitten otetaan vielä